Kyläkallion kanta Hämeessä Hämeenlinnan Tuuloksessa, Juttilan kylässä sijaitseva mahdollinen muinaislinna. Sitä ei olla tutkittu, joten ei ole varmaa, että paikka olisi käytetty puolustustarkoitukseen. Soikeamuotoinen kyläkallio sijaitsee Laurin kalliosta noin 300 metriä kaakkoon. Sen rautakautiset vallit olivat Jalmar Appelgrenin vuoden 1891 tekemän kiireellisen tarkastuksen yhteydessä vielä nähtävissä kallion luoteispään kallion kielekkeen molemmin puolin. Appelgren totesi löytyjänsä vastaavan laatokalta lukuisasti löydettyjä muinaislinnoja. Kyläkallio on osa merkittävää Tuuloksen alueen rautakautisen ja historiallisen ajan keskittymää. Kylän lähiympäristössä sijaitsevat myös Laurin kallio, Ryömänlinnan, Kestinpään kallion ja Kitaruven linnan muinaislinnat. Kestinpään kallion nimi on mahdollisesti aikoinaan viitannut muukalaisiin.